No niin, koettakaa nyt edes. Ei voi kestää noin kauan. Se on nyt enää 3 metriä siihen asemaan. Ei nosteta päätä ylös. Ei, mikä siellä kestää? Tässä on mennyt nyt varmaan 5 minuuttia. Teillä on teidän taistelutoveri nyt ollut helvetti 6 tuntia jo tuolla. Vaunua tuhottu, siellä toinen vielä. Oi saatana. Lenkille siitä. Niin. Jaloilla työnnetään. Pistäkää nyt jalat tästä maahan, niin päästä liikkeelle. Pieni matka enää, niin päästä tuhoamaan vaunu. Jaksaa. No niin, ei tää oo mikään saatana Via Dolorosa helvetti, tuskien taivaalla. Ja vaan puhtaat suoritukset ja singot tampua kuntoon. No niin. Takavaara. Nyt täällä on sinko väärinpäin, hello. Tuplan olla. No miten päin teillä se sinko siitä nyt on? Hello. No niin, sitten kun vanhempi on kunnossa, niin sitten vaan... Vittu seuraavaksi tää menee sit like never before. Tää kerta nyt treenataan, ensi kerran mennään lujaa. Saatana, koko ajan tulee keppiä, viuhuvat luodit, osuu. Oi, hyvä. Ylös ja lentelee. Nyt, hyvä. Nyt varmistin pojas vielä, tuette se tohon puuta vasta se singo. No teillä on nyt se saatana piippu siellä hiekassa. Ei se oo mikään isi vanha lelu. Nyt sitten toimin. Älkää herra jumala painako liipasit vielä. Oi vittu, se nyt on saatana osu siihen lankkuun. Menkää nyt hyvä mies eteenpäin. No niin, hus. Saatana. Nyt sitten, kattokaa taistelijaparistanne mallia. Siinä on hyvä asento, menkää noin siihen. Jalat sieltä sivulta tai takaa pois, ettei tuu liäkkiä. Ai, nyt palaa kyllä jommankumman jalat. No ihan sama nyt. No niin, hyvä. Sitten vaunu sieltä tähtäimiä huudatte, että valmis. Valmis. Sitten toimitaan. Ei, mitä vittua! Seis! Seis! No toistetaan! Seis! Seis! No niin, hyvä! Nyt te ammuitte ilman lupaa. Teillä on 1 kuti vielä jäljellä. Ohi meni. Nyt toimikaa. Nuorempi ottaa sieltä rynky esille. Vauhdilla. No niin! Osuma! No niin, osuma! Se on tuhottu! Äijää köppi ulos! No teillä on nyt jumalata lataamaton ase ja varmistettukin vielä. Ladatkaa nyt se ase. Sarja! No niin, hyvä! Sarja! Nyt sieltä toinen auttaa! Auttaa! Sarja! No niin! No niin. Oli siinä. Nyt sitten... Miehet ylös.